No niin, Jokerit Keupa 3-0, Kari Martikainen, Niko Raiskio täällä, jos aloitetaan jokereista. Tasasta jälkeen maali per erä, mutta Kari, kuinka tyytyväinen olitte tänään jokereiden suoritukseen? No, ensimmäisen erään ei oltu, että vastustajalle kunnia oli niin kuin liikkeellä ja pelin päällä siinä, että se mikä oli hyvää, niin saatiin parannusta sitten tokaa ja kolmanteen erää selkeästi, että mutta pelin lähtö ei ollut hyvä. No, mites Niko tänään? Eka erä oli tasainen. Tuntui, että toisessa erässä jäitte ehkä vähän jo jokereille jalkoihin. Teillä oli nousua kuitenkin vielä kolmannes, vai miten itse näet pelikulun? Onnittelut jokereille voitosta. No, kuten sanoit, niin hyvä ensimmäinen erä meiltä. Ja kuitenkin isot valot ja tosi monelle meidän nuorelle pelaajalle ensimmäinen kokemus, tämmöinen yleisömäärä ja isossa hallissa, että tultiin ennakkoluulottomasti ja oltiin pirteitä, että harmi se AV-ma oli siihen. Että toka erä, kuten sanoit, niin oli jokereiden erä ja kyllä viimeisen erään lähdettiin sillä. Kaksi maalia oltiin takaa asemassa, että kyllä tässä niin kuin vähän riskilläkin lähdetään hakemaan nyt kavennusta ja tasoitusta. Että siinä sitten vähän kääntyi omiin, vähän helpommin sitten paikkoja, mutta jotain piti tehdä ja riskejä piti vähän hakea. No, mites tänään maaleja ei nähty, niin olette kuitenkin tällä hetkellä playoffiiva huonommalla puolella. Näetkö, että maalintekovoimaa pitäisikö olla lisää ainakin näitä kärkijengejä vastaan? Tarvitteko sinne jotain uutta ehkä vielä loppukaudelle? No, meillä on nuori joukkue ja meillä on hirveä määrä potentiaalia tuossa, että sitä vaan pitää nyt saada enemmän mitattua ulos. Että ja mulla on täys usko ja luotto siihen, että ihan varmasti tuossa niin rupeaa maaleja tuleenkin. Että paikkoja pystytään luomaan ja nyt vaan tarvitaan semmoinen viimeinen silaus siihen maalintekoon. No, mites Kari? Jokerilla 7 voittoa nyt putkeen. Eli tuloksellisesti kulkee, mutta sanot, että vielä on pelillisesti jotain asioita, mitä haluat, että paremmin tehdä. No, paljonkin on, että tulos on ollut hyvä. Ollaan saatu silleen jo kokonaisuutena puolustettu hyvin, annettu kavereille aika vähän paikkoja, mutta kyllä niin kuin kiekolliseen peliin tuommoiseen, niin aina sitä haluaa paremmin pelata, että huolellisemmin kiekon kanssa ja semmoinen, mitä ollaan paljon puhuttu, että syöttötempo ja kovat syötöt, ja niin semmoista vielä, että on parannettavaa kaikessa. Ja tänään sitten keskialueella hukattiin paljon kiekkoja, että sinne huolellisuutta. Mutta kaikki lähti siitä, että ei saatu alussa liikettä, että kun se joukkue, ketä on liikkeellä niin kuin paremmin, niin se hallitsee peli, että sille puolelle lisää. No, viikonloppuun kohden vielä, siinä on tietysti aikaa, mutta jokereilla kiekko Vantaa ja teillä taitaa olla hokkiin vastaan seuraava peli, niin vielä millaisilla ajatuksilla tuonne viikonloppua kohden ja seuraaviin peleihin? No ei, tässä harjoitellaan pari päivää, sitten juhlitaan itsenäisyyspäivää ja lauantaina Vantaalla kovaa haaste. Aloitettiin siellä sarja, siellä on erittäin hyökkäysvoittoinen ja taitava joukkue vastassa, että kyllä meidän pitää olla niin kuin paremmin niin kuin heti siinä liikkeellä, kamppailu tämmöinen, että päästään. Että tästä täytyy parantaa, mutta niin kuin sanoit, niin on voittoputki, että paljon asioita tehty oikeinkin. No, aika lailla samalla tavalla, että huomenna hallille ja harjoitellaan pari päivää ja sitten juhlitaan itsenäistä Suomea ja lauantaina harjoitellaan vähän lisää ja sunnuntaina sitten kohti Kajaania. Näillä eväillä ei muuta kuin hyvää itsenäisyyspäivää etukäteen ja lauantaina sunnuntaina jatkuu teidän osalta mestishommat. Kiitoksia paljon. Kiitos.